Moi, täällä on taas Minecraft. Nyt pelataan Fortnitea piilosta, eikä täällä, tai mietitään. Haluisiko Bodlin. Ei. Missään nimessä. No pelataan tätä. Tänään kai jotain Fortnite haastevideoita ihan kun tänään tulee. Ja totta vielä minä ei kuulu, mulla vaan bugaa vähän jotain. Mä olen täällä Squid Gameen. Itse ette tiedä mikä Squid Game on. Se on semmonen peli, mitä mä en voi kertoa pikkulapsille. Sit mä en voi kertoa sitä teille. Anteeksi vaan, laittakaa kommentteihin, ette vie, jotta tiedät, sanokaa siellä, että jos tiedetään. Ja sitten mä luettelen niitä, ja sitten tilatkaa myös kanavaa. Mennään tämän videon pariin. Noin. Paina se on ready. Popula. Ei. Älkää välittää noin vanhetella noita. Palauta teille, mä taan ilmaten VBG. Mutta siinä. Tätä jo Squid Macarena. Macarena. Koska mä minun kaikki aina. Kuinka paljon lähdetään ikinä jaksa vaihtaa? Oh my god. Dada. Romala. Tänne täytyy lykätä muuttaa, että mukaan videoittaa. Älkää välittekö äsken, että vedetään tän kunniat grid. Oh my god, täältä mun täytyy purrittaa. No, olkaa jo näin. Nikki. No, mä vaan sanon tän. Tilakaa kanava, jota haluatte 10 tilaajan bessun. Mä lupaan sen. Jotta tilaatte sen kanavan. Joo. Anteeksi, tää video tuli vähän myöhään. On vähän kiireitä kohta. Ei tää varmaan teit haittaa. Mulla on uusi minimaailma, mutta mä en vielä voi näyttää teille sitä. Anteeksi, toi yksi viime video mä kuolin hardcoretta ja mä aloin vetää Mä tietin tän. Joo.
ettei ole legearvoja. Koska mulla on mun sovelluja myös. Ei jumpe. Star. Tein pupea toi peli Fortnite. Tekää hellemmin tuolla teillä ohjaimien. Pelakkaa tillo hellemmin. Mä voin tiedän sen, koska multa ainakin ei. Ai niin. No ainakin mitä? Arkku? No tuli toi. Mä vaikea Fortnite. Sitten täällä on kai jotain haluatte nähdä auto. Ihan sama mitä. Jotta haluatte tarkkaa, jotta haluatte nähdä nyt mun auton. Oh my god, mozzarella. Että loit autoja, mutta ei maailma ei oo keksinyt Forstiin pelkää auton minnekään paikkoihin. Mutta ei te varmaan teitä haittaa. Mitä mun tälle on tapahtunut? Ai niin, mitä? Tää on hieno. Oh my gosh. Eikö se ole vähän? Oh my. Tunne. Onko peli on tunne? Kato kun on viittaa. Älä välitä. Ehkä mä käytän bängeliin minä jaksan voittaa sitä. Olisiko tää voittaa? Mitä mä luulen? Minä fiksu, no en. Fortnite fiksu, no en mä tiedä ihan. Fortnite on 1-1-1. Jumala, ei. Mulla ei oo heloa näkyvi toikas. Tapa. Älä tapaakaan. Katel. Kiitos. Ja Oh! Onks te tullut peli? Vihdoinkin! Mä voin näyttää teille mun snippusotit, yes! Heua! Huntirifle vielä peliin mukaan. Tiitte koko Fortnite kunnossa. Huntirifle sehtää snipuille vielä. Jois. Mä menin jumppimään, mä toivon, että pelaa kauheasti Fortnite erää. Pelitaidot on vähän... Oha! Sit äijälläkin on snippu. Se on mun poikki. Että mun tilalla on siitä, kun koko peli on sun takia tummana. Wii. En vaihtanut sitä. Tietysti, että täällä on maailman harvinaisen yhden bossin. Tolvakassa. Mä oon vieläkin alueella. Nyt mä voin vaikka näyttää tämän auton. Onko semmonen iso? Musta ei vaan tommonen pikkunen. Mä nyt toti hienon näköinen. Wii! Tämmönen tästä on vaan tullut. Tän on kai jotain muussa mun mielestä. Jos tarvii, onpa harvita kiiltäviin. Kato, vielä mun Fortnite on tunnelma. Koko Fortnite tuntuu helpommalta tunnelmattua.
nytten toho. Se tulee vahvaa ammattilainen. Fortunoittistonen. Te voitte kertoa Googlen teille limpidubettaja. Tämä jotain tiedän eka Fortnite video. Enkä katso ne kaikki ihan ekasta jaksosta. Ja sitten vasta te voitte myös katsoa tätä, mutta voitan katsoa etukäteenkin ennen kuin katson niin samoin käy mulle. Mä välitä minkä videon katsoo ekat minkä ei. Miten te katsoisitte mun ikan videon ja ikan video koko planeetalta. Kiitos Robin. Thank you very much, my brother. Didn't no way. Tääkin vai tappaa ykkötellä Robinin. Aserai fakrit aungana baby aserai. Jo te ette tiedä mikä tää. No, juu. Ei tarkoita teistä katsoa, te tarkoittaa ne pelaajat, ketkä yrittää haastaa mua. Harrihain auto koko planeetta. Niillä on varmaan paremmat. Voitte kyllä lähettää tuohon kommentteihin kuvat teillä fotoautot. Mä en voi vielä mitään. Kaikkien on aina, jos tiedätte, kenelläkään ei ole parempaa eikä huonompaa. Olkaa kilttejä. Ihmisiä. Jopa koulusta. Teitä kiilehti. Mammat voi antaa rangaistusta. Ja oh my god, Demus. Oi niin, ei tarvitse. No, wait. Mä voin korjata tänne oikeas. Mä puhun yksinään, mutta älkää välitettä siitä, mutta maailman pahamainen kaupunki. Jus meren kautta. Ja siitä kyllä. Hello mama, where are you? Miten medaljon menee? Että tällä onko kuollut? Mitä? Mitä? Tito tää on meillä yhteinen kanava kastojat. Ja täällä on varmaan mun kastojista. Moikka!